Ollaan tultu tähän Tarton joelle, tässä on tällainen paattijömmu. Ja lähdetään tällä vähän risteilemään tonne joelle. Siellä on jotain pientä näppästä varattu meille paikalle. Tämmöisen saa vuokrata täältä ja saa kaikki palvelut, jos haluaa. Niin mennään kokeilemaan. Mun mielestä aika hienon näköinen tällainen vähän niin kuin vanha liiton merirosvopaatti. Tää on niinku lyhyt ja pullea. Kyllä. Vähän niinku meikäläinen. Kyllä. Joo, vähän näyttää siltä, että olisi pöytä katettu tonne ylös, niin olisiko siellä jotain, tietenkin vähän suolasta ja juotavaa. Ja... Hieno, mennään sisään. Lahtinen on siirtynyt messiin valmistamaan pientä suolaista. Itse olen vetäytynyt tähän kirjoittamaan nyt matkapäiväkirjaa. Raparperimehua ja olutta ja ohjeet, että sauna on tuolla päin. I make at the moment beer chips, soira, murakkamuosi and smoked ham. Kiva pikku näppänen. Kyllä tämmönen paattireissu menee parhaimmillaan, että on koko ajan pientä suolasta. Niin on. Tässä kun tullaan tätä jokea pitkin, niin 1-2 yllättäen ihan tässä Tarton keskustan kulmalla, niin tällainen hieno terassialue, mihin on tehty tuohon jokeen tommonen niin sanottu turvallinen uintispotti. Voin sanoa, että ainakin henkilökohtaisesti palaan paikalle ja tulen tähän viettämään yhden päivän. Teen välinäppäsiä sellaisiin pakasterasioihin valmiiksi. Asetan tuohon portaille pyyhkeen, laitan vähän musiikkia ja vartin välein pulahdus ja pötkötys. Hieno mesta. The second taste is ready. Sweet, salt, smoky and crispy. Elämä on silloin hyvä, kun on vesillä ja on näppäsiä. Kyllä. Kato, nyt tulee jotain pikku kreemiä siihen. Kärkimajo siihen. Mustard. This is mustard mayonnaise. Is it Peltsamaan kange? Yes, One of the best mustards. of course. Yeah. Tääkö mennä kyykky? Vähän jo tommonen kyykky tää. Ja sit tohon väliin. Naks. Hirvi tartaria ja Andre juustoa vähän sit. Ai et. Proomu tulee. Little bit spicy onion jam and mousse tartar and Andre. Makea suolainen toimii hyvin. Rakas päiväkirja. Taas on ruuma lastattu täyteen paikallisia herkkuja ja tuotteita. Lahtinen on siirtynyt messiin valmistamaan pientä suolaista. Itse olen vetäytynyt tähän kirjoittamaan nyt matkapäiväkirjaa. Tällaista vaan ollaan Tartussa proomun kannalla ja vedetään kuhaa ja parsaa. Pikku näppäsiä. Ja vähän tuossa mietin, että periaatteessa sellainen oikein niin kuin ylikylmä olut olisi sinällään sopinut tähän teemaan. Tultiin Juustolan pihaan. Kyllä pientä suolasta alkaakin pikkuhiljaa tekemään oikein mieliä. Onko sulla mitään hajua, mitä juustoa täällä tehdään? Ei mitään käsitystä. Meidän matkanjohtaja Sorainen oli sanonut, että nyt voit mennä Juustolaan. Asia selvä, kyllä meiltä mies lähtee. Se selviää, mennään. We produce 6 type of sheep cheese, plus yogurt, plus mozzarella, plus ice cream. My cheese is with Italian name. Also recipe is from Italian recipe. Pecorello is mean little sheep in Italian language. So this is pecorello nero, black garlic. This is with truffle. The truffle I buy from Italy. Minulla on ihan törkeä hyvä tää tekstuuri. Maku. Maistais tryffeli. Se on mustaa kesätryffeli. Meidän makumaailma on periaatteessa valkotryffeliä, niin kun sä kalibroitu. On. Ei niinku liian tryffelinen. Joskus siitä tulee sellainen esassinen semmoinen, mutta ei oo. Now we taste also gelato. Emuli, mitä me ollaan tehty koto-Suomessa väärin, kun me ollaan oltu puoli päivää Virossa. Ja me ollaan syöty jo 2 jäätelöä, mitkä on niinku oikeat pistaasia. On valittu paikat oikein. Tää on näin Turin siemet ja kuoret mukana. Hyvä. Pitää terveysjäätelö, vitamiini. Nyt lähdetään kattoo juuston kypsytyshuonetta ja sitten mennään kattoo lampaita. Lampolaan. Niin. Sitten tehdään villatakki Hemulille. Sitten sisään. Mutta tää on tuttu juttu, juustokypsytyshuone, aika voimakas tuoksu aina tultapäin.
tultiin Lampulaan kattoo lampaita ja kato, ne menee toista päälle, kun tulee vähän tuoreempaa, vihreämpää heinää, niin menee ihan sevontoon lammas. Ei se ihme, että tulee noin hyvää juustoa, kun on näin hyvät oltavat lampaalla. Paljon tilaa ja... Siistinä paikat. Kyllä. No niin, täällä Viinamärin juustolassa on käyty. Ja niin kuin nähtiin, niin se tasting room on remontissa ja se on valmis sit loppukesästä tai syksystä. Mutta olipahan makea nähdä, kuinka paljon erilaisia tuotteita täällä tehdään. No pitkään kypsytyt juustot, mitä maistettiin. Sitten tehdään jogurtteja, omasta maidosta jäätelöä. Lampaat siellä takana ja kaikki on niin kuin tässä. Niin voin todella lämpimästi suositella, että ehdottomasti jos satutte tänne tienolle, autollahan tänne pitää tulla, tai linja-autolla, bussilla tai helikopterilla, niin sitten pihaa, maistelut, jäätelöt, tuliaiset ja kutosta pyytää ja puit. Musta valkosipulijuustoa lähti muuten mukaan aikamoinen kimpale. Sitä on kontissa. Nyt lähdetään. Moro. Nyt ollaan Murimäen veinitalu täällä Otepäässä ja onpahan hieno paikka. Oh. Viinitila. Viinitila ja just esitteli sanoi, että vuosittain käy 5000 matkailijaa suurin piirtein. Täällä on viinidinnereitä ja viinimaisteluita ja sitten on viiniköynnöksiä, tehdään niinku rypäleistä viinejä, mutta sitten tehdään viinejä myös sitten marjoista, mitä on kaikkea puolukkaa ja karviaista. Paikka on hieno, tää keli vielä tämmönen oikein helle, niin ihan niin kuin jossain tyyli Toskaanassa tai jossain muualla. Mutta ollaankin Otepäässä. Eli valkoherukka kuohuva alkuun. Nämä herukkaviinit on muuten sitten lähtökohtaisesti ennen maistoa jo henkilökohtaisesti omaan makuun. Sopiva semmonen valkoherukkaisuus tässä. Ei maistu niinku sinänsä marjaviinit ollenkaan. Mä olin just sanomassa, että silti tosi viinimäinen, mutta silti antaa pienen. Huomattavasti parempi kuin monet paskat viinit. Tässä näin mun mielestä tää on ihan saakeli hyvä viini. Karviaisviini, mutta täällä on ihan vähän noita mustaherukan lehden nuppuja. Olin maistavinani mustaherukan lehden nuppuja tässä just ennen kuin hän aloitti sanomaan niistä. No. Okay, but guess what's in your glass now? It's also currant, but green currant. Okei. Green currant, it isn't a raw white currant, but actually green currant is a black currant, but white color. I can give you a taste all our 30 wines, but you don't have a time maybe. The last is dessert. Nyt on viimeisen päälle viinitalo Murimäe. Koirat tuossa koko ajan päivystää ja erinomaiset viinit. Hyvät pikku suolanäppäset ja vieläkin upeampi paikka. Nyt voin sanoa ihan suoraan, että heti nyt jos aikaa, niin jäisi viikoksi tähän niin pisteen. Pikkusen viiniä, vähän kirjoja, katsoo maisemia, käy saunassa uimassa. Ai et. Täältä saa varattua oman mökin tai täältä saa privana varattua vaikka firmalle tai häihin tai tällaiseen. Tai sitten ihan vaan tulee käymään täällä. Ja tää oli semmonen niinku rauhoittumisen tyyssio. joo. Tästä niinku laski kierrokset täysin alas ja emäntä supermukava. Joo, kyllä. Niinku hyvä fiilis. Joo, tässä paljon samaa mieltä, että jotenkin tuohon istuu, niin siitä ei ole enää kiire mihinkään. Ei. Ja se on hienoa, kun semmoinen paikka löytyy, koska niitä ei ole paljon. Ja meillä on yleensä aina tuli polttaa periseen alla, täytyy aina lähteä. Ne on yksarvisia. Ja lasissa maistelussa talon oma gin ja on hyvä. We have little something that we have been collecting on the way. Okay. Here's a sourdough bread from Krofin. Oh, Yeah, thank you. Thank you. Then we had some black garlic cheese, truffle cheese as well, and then some sparkling wine. Wow. Thank you Thank so you very much. much. Yeah. I'm always very happy. Thank you, honestly. But always very happy if people are coming to restaurant and bringing own food and drinks. Nyt tultiin Tammurin talulle. Tää on täällä Otepään vieressä todella makea tällainen kartano ja sitten on sivurakennuksessa on ravintola ja sitten omistajan tyttärellä on taidegalleria, niin käydään tutustua sinne. Ja mestari on suunnitellut meille muutama ruokalainen dinneri. Vietiin nyt vähän tietenkin tuliaisia, kun ei viitti tyhjikäsin tulla. Ja vietetään iltaa tässä ja kenties käydään saunassa ja fiilistellään. Upea kesäilta, täysin tyyni. Ja hyvä energia, hyvä semmonen viba. Mennään.
So this is Lauta Gallery or barn gallery because this used to be a barn back in the day, and my father Erki remembers spending summers here and actually seeing like cows and pigs and chickens here. This is all of my works that I have done in past 6 years. And the other part is Erki's art collection and mostly Estonian artists. Taiteen tehtävä ei antaa vastauksia, vaan antaa kysymyksiä. So cheers! Ground Kobe, fried with some butter, quince mustard, egg yolk, which is creamy for asparagus, comes from my backyard. Radish, scaled quail egg, and this is scale from a fish skin. Tää on niin mainio tää pieni tämmönen parsa. Tää maistuu herneeltä. Maistapa. Aika hyvää rapsakkaa. Tässä on virkun muna. Tässä on kanssa suomut rapeet. Nyt on raakaa villisian sydäntä, kantarelleja, salaattia, leipää, kurkkua. Tää on erittäin hyvä. Tää on niinku todellisuudessa sitä, mitä tuosta ikkunasta näkyy. Mitä ruoka tulee siitä. Lähipuutarhasta tai jostain omasta puutarhasta nämä heinät, kurkut, kukat, sesongin mukaan. Niin silloin tulee yhdistettyä sellaisia aineksia, mitä ei tulisi muuten tehtyä. Tai jos pitää oppia niin kokkikoulussa, niin siellä ei opi mitään tämän tyyppistä juttua. Vaan se heppu asuu tässä, ei syödä kotieläimiä, vaan riistaa, villitavaraa, kasvikset, kukat, kaikki on tuossa mettästä. Niin tää on niin mielenkiintoista safkaa, kun tässä ei ole sinällään mitään järkeä, mutta silti tässä on niin tavallaan kaikki järki koko maailmassa. Tätähän se pitääkin olla. Viimeksi niin kun puhuttiin tuossa, viimeksi tehtiin karhunlihapihviä ja jauhelihapihviä, niin Kuusamon mäkihyppytornin pääkatsomossa 4-kertaisille. Eli Revola ja Kankun. Tästä on jo aikaa. Kun jengi puhuu, että karhu on niin liian riistoinen ja geimi, niin tää jauhelihan muodossa, niin tää ei ole. Ei ole. Ja tattisieni. So very simple dessert. We have cheesecake without the base, with some sugar on top, and then we have almond cookie, some rhubarb, the first strawberries of the year, and then some peppermint. Juustokakku ilman pohjaa. Päivä alkaa pikkuhiljaa olla pulkassa, on viimeiset iltanäppäiset tässä ja lähdetään yöpuulle. Onpa ollut mieletön päivä Tartossa, kuinka paljon herkkuja löytyy, niin kuin Samu sanoi, varmaan 15 kilometrin, 20 kilometrin säteellä. Upeata lampaanmaitojuustoa, hapajuurileipää, on viinejä, viinilehtipestoa, sitten illalle vielä täällä mun mielestä kruunas koko homma. Sante, terviseksi. Ja on paljon hyvä dinneri. Mielenkiintoinen menu ja mielenkiintoinen tarina ja persona. Ja hyvä tunnelma tässä. Ja kalma. Rauhallisuus. Kyllä. Ja tästä lähdetään saunaan. Nyt ollaan syöty. Saatiin jälkkäriksi tämmönen saunakori, missä on raparperimehua ja olutta ja ohjeet, että sauna on tuolla päin. Nyt lähdetään sinne. Siellä pitäisi olla pieni lampi, mihin päästään bulahtamaan. Oi että. Erinomainen illallinen. Aivan mielet. Nyt me mennään. Mukavaa jatkoa kaikille. Hetkonen, mitäs tää on ihan väärinpäin tehty täältä mökkipäin? Hetkonen, mikäs tyyli rouva täällä oikein asuu? Tule katsomaan. Vatsa ei ole ylösalaisin, vaan oikein päin, joten nyt tarvitaan ylhäältä alaspäin menevää tuotetta ja mielellään oikein herkullista. Joten nyt mennään syömään.